Hyvää päivää katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa pelataan tällaista Cars 3 Drive to Win peliä. Ja mennäänpä tästä suoraan tänne. On tosiaan Vintsudu ja tätäkin peliä mä oon pelannut ja tosiaan tää on Pleikka 4. Ja tässä tosiaan siis ajetaan vaan niinkö noissa autoista tutuilla näillä hahmoilla rallia. Ja mä voin näyttää tästä. Tässä on joko perusralli, sitten taisteluralli, sitten stuntti, tämmönen peli, takedown, best lap challenge ja master level events. Mutta mennään eka pelkällä tällä rallilla. Ja tässä saa sitten, mulla on aika monta näitä rataa auki. Tässä on Fireball Beach Sprint, Fireball Beach Backwoods ralli. Ja sitten tässä on aika monta tämmöstä. Tää Florida International Concourse on ehkä mun lemppari. Mutta me voidaan mennä nyt tähän ekaan tähän tasoon näin, panna easy. Ja sitten täällä saa valita tän auton. Täällä on Salama McQueen, Cruz Ramirez, sitten Tomater, Salli, Ramon, Guido, Body Speed, Ricky Araldi, Natalie Kertain, Fabulous McQueen, Arvi ja sitten mulla on täällä vielä Junior Mode, mutta mennään nyt vaikka tällä Salama McQueenillä, kun tää nyt on tämmönen. Sitten saa valita ton torven, töötti-äänen. Ota aina tän junaa. Sitten valo. Otetaan vaikka keltainen ja sitten turbon väri. Niin otetaanpa turbon väriksi vaikka tuo. Otetaan sekin keltainen, sitten autodrifti päälle. Ja sitten mennään. Sori sitten jos ääni pätkii tässä videolla. Koitin katsoa äsken, että se ei pätkis, mutta eihän sille ikinä voi mitään, jos se alkaa pätkimään. Ja tää on tosiaan englanninkielinen tää peli, että ei oo suomeksi, että pitää vaan ymmärtää mitä tässä sanotaan. Niin tämmönen ranta tää eka. Mä en tässä ralliaikana paljon puhu. Niin, no niin nyt lähtee, että saatte katsoa. Eli tästä R2 kaasu. Sitten mä voin töniä näitä muita autoja tästä oikeanpuoleisesta kapista. Ja sitten 4 turbo. Tossa on bensa. Voi ajaa väärinpäin. Tuolla vasemmassa yläkulmassa näkyy monentena me ollaan ja monessa kierros on menossa. Eli mä oon nyt 4 ja ensimmäinen kierros 3. Noussa vähän klippataan tuosta ja no nyt on päästy yhteydestä. Ajan koittaa sillä mediumilla sitten. Ja tästä saa yppäämällä pensiaan. Oho, ajan läpi. Trying to lose, huh? Interesting strategy. Mä voisin kohta, jos tulee semmonen hyppyli, niin tehdään vaikka jonkun voltin, kun mä osaan. Tässä nyt.
täällä on tämmönen oikein. You know I can do better than that. Tuossa Got a lot of air on this. poltti. Did you see that? Sitten tästä vaan ajan läpi. Mitä sitä? Nyt ollaan 10. heitäkin ajan läpi. Se olisi ollut mukavaa, kun tossa on tuohon. Hey, are you sightseeing or racing? Can't quite tell. Se oli tuolla päällä. Here we go. All part of the fun, right, buddy? You know this is the big time, right? Saatiin joku tehtävä Nobody likes to show suoritettua. off. Now don't give up, even though you probably should. Se oli tuo, mikä äsken tuli tohon ylös. Leedot. Giving it all they got out there. Oh, yeah! It was nothing. Nyt ei mennä ajan läpi, että se ei koidu taas meidän kohtaloksemme ja vettä vaan roisku. Ei saa bensaa, mutta ollaan ykkösenä maalissa. Good race, everybody. That was Se meni ihan hyvin se eka kierros. Tossa näkyy tuossa taulukossa milloin noin muut tuli maaliin ja sitten täältä tää tehtävä ja Master Level Event on bet he turns it around in his next Okay. race. Just watch. Anything to add, Miss Sitten Fritter? You laitetaanpa know, there was some tästä solid hits, a couple of crashes. Wish there'd been a total annihilation or two, but it was all mennään right. päävalikkoon, että nähdään tuoko jos tuosta laittaa, niin ei näy niitä mitkä ne radat on ja niin. Tää on joku ihme TV-studio tää päävalikko. Täällä otetaanpa sitten vaikka Battle Race. Tässä ammuskellaan välillä. Sitten otetaan vaikka täältä tää mun lempirata. Osta. Get Otetaan ready. medium. Lightning is about I'm so Otetaan vaikka excited. tää kuido tästä, kun tää on söpö. Laitetaanpa vähän, ja sitten laitetaan vähän pinkkiä, niin. Ja sitten mennään. We are coming to you live from the Florida International Speedway on one of the most exciting nights of this or any racing season. A whole bunch of weapons are out on the track, which can only mean one thing. It's time for a battle race. Are you No. sure you're in the right place? I wouldn't want you to hurt yourself. Ja sitten lähetään This liikkeelle. one is underway. Heti ollaan tällä vikaan. Täällä on tämmösiä, no ei edes saatu, mutta tommosia bokseja on tossa matkalla, josta saa noita ammuksia, jolla voi sitten häiritä toisten peliä. Vaikka nää ei vissiin oo mitään muita pelaajia, nää muut autot on jotain robotteja. Weapon target. Look out. Ollaan kakkosena. Ja siitä vähän bensaa. No niin, ja nyt saatiin tämmönen gani, niin sanotusti. Tämmönen sähkö. En tarvittanut kyllä ajaa veteen. Sille voi mitään voi soitella vähän tööttiä ajan kuluksi. Triple rockets. Those will put a spark in things. Nyt meillä on nää 3 rakettia. Yeah, rockets for fire. Ja sitten kiihytetään. You're taking this way too seriously.
there's an oil slick weapon. Heittäänpä vähän öljyä sinne, kun siihen voi liukastua. Täthän tehuttaa kuullaan. Ja joku ampuu mua. Ja joku, joka ampui mua, niin oli tyhmä. Se ei tajunnut, että mua ei kannata ampua. Get you on the flip side, man. Oh yeah, baby. Look out for those rockets. Nice, Guido. Put the I still can't figure out what you're hoping for. Käytiin näköjään tuolla varikolla. Ei ollut tarkoitus. Y'all really want to win this one, don't you? Taas vähän tää. Ei. Ei inhottava. Hei pois, sieltä sinä sekin auto. Sinä et minua voit. I admire your No se confidence. jää nähtäväksi, voittaako se mut vai ei. Tracking rockets? They'll do some damage. Ah, Somebody's definitely going the wrong way. Guido. Nyt liikkeelle. Everybody better watch out for those triple rockets. Oh no! I think you should consider. Weapon nullifier. You gotta use them or lose them, folks. Yeah, I've seen everything. Ja joku ampuu mua täällä heti. More weapons. That's the nullifier for you. Hei! Te tee mua ohi. Magnetic mine range. Jätetäänpä tuommoinen tonne tielle. Hey, are you sightseeing or racing? Tähän ja kolmosena päästiin maaliin, eli saatiin 1 tähti. This is Chick's Picks with Että Chick se Hicks. ei mennyt. I'm your host, Chick Hicks. Se Tonight eltää I ihan just päin got to mäntyä talk niin about sanotusti. Mac. Earlier today he grabbed the racing Otetaanpa world's attention tähän with a tasoon. convincing win, Tähän proving that he vielä definitely deserves to be taken seriously. Seriously. Now to our tämä special takedown. guest, Tässä siis saa Vader. pommittaa melkein Anything koko to add? ajan niitä toisia autoja, sitten pitää saa tarpeeksi monta pistettä. Otetaanpa vaikka Hey, that's all the time we've got. For Chick's Picks with Chick Hicks, I'm Chick Hicks. Good night. No otetaan tästä vaan tämä vaikka Arizona Sundown. Tämä pannaan easy. En viiti ihan tonne hardiin lähteä. Tää on vikakierros tähän video. En viiti ihan tonne hardiin asti laittaa vaikeutta. And I know you've been waiting for this one, folks. Ihan vikaksi. Nyt ei jaksa katsoa tota esittelyä. Tässä tosiaan ajetaan yksin ja 3 minuuttia ja 30 sekuntia aikaa ja pitää noin kaikki 15 autoa saada pommitettua tosta ja tuolla vasemmassa yläkulmasta näkyy tommonen pistetaulukko, mittari, ruutu, jossa sitten näkyy monta pistettä meillä on ja sitten montako me pitää saa. Nyt tuli kultainen auto, siitä saa joku 2-kertaiset pisteet tai jotain vastaavaa. Tiedä ihan tarkalleen. Ei osuttu siihen. Toi on mukava toi. No niin, Wave 1 pommi.
Look, don't try this at all. Nyt vähän Unbelievable. Got paukutellaan. rid of a ton of cars with that one. Oh, there goes some tracking rockets. Whoa, man, I can't believe what I'm seeing. Of course, I gotta tell you, that was some expert timing right there. He's got a little more in. Ja hulluta ne autot, niin mulla on tän väkikivet. Man, things are getting explosive out there. Se meni ihan hukkaan. Vielä ehtii. Ei. Jospa se saanut, jos olisi saanut semmoisen sekunnin lisää aikaa. Toivottavasti tää ääni nyt kuuluu hyvin tässä videolla. En Oh yeah. viiti. Mutta ihan tähän mikrofoniin puhua. Se ei ole ihan... Live bombs on the track. What? Are you kidding me? Most of the field was out without. Yritetään nyt säädin tuossa ennen kuin aloitin kuvaamaan, niin Everybody ääntä looking for extra points? There they are. vähän. Woohoo, look out. Bomb. That's unbelievable. Ei saatu Got rid of a tästä ton of autoa, cars nyt on with that tosiaan maanantai. Ja kuvaan tästä uusi viikko taas alkanut. Ja joo. There goes just about everybody. There go the rockets. Now that's how you take this. Complete. Top working on the track. Tuu tänne. Saatiin kultainen. Whoa, man, I can't believe what I'm seeing. Oh no! That was amazing. Ei riitä aika 3 tähteen, mutta saatiin. Saatiin. Joo, saatiin. Hyvinkin saatiin 3 tähteä, mutta tää video nyt taitaa olla tässä. Muista tilata kanava ja tykätä videosta. Niin että... Ootanko päästä eteenpäin. Niin että moikka ja nähdään ensi videossa.